No niin, katsojat, nyt te on Patun nämä kuuluisammaksi muuttuneet heinäseipäät nyt saatu käyttöön. Ja niitä tehtiin silloin talvella 7 kappaletta ja niistä 5 nyt tuli kaikkiaan käyttöön. Että sen verran mä sain tästä heinää irti tästä mun pellosta, kun ei tehty sitä riistapeltoa tänä vuonna ollenkaan. Mutta tää oli meikäläiseen nyt ihka ensimmäinen heinäseivästyskerta, että mä en oo ikänä ollut, onkohan mä koskaan nähnytkään livenä muuta kuin video- ja televisiokuvan välityksellä. En oo ikänä päässyt edes itse kokeilemaan, niin tää meni nyt ihan täysin harjoittelun piikkiin. Ja siis ihan 100-prosenttinen kokeilu, että miten tässä hommassa käy, että nyt vaan näyttää kevi niin epävakaisilta, että saa nähdä kuivahtaako näistä nyt jäniksenkään heinää ensi talvelle, että saa jäänyt nähtäväksi, että mä tässä nyt näitä vähemmäksi viikonloppua kuivattelen tässä, että nyt on tiistai perjantaihin tai sitten riippuen miten kevit antaa myötä, niin tuonne viikonloppua kohe, että saa sitten nähdä, että onko heinät mitin kuivahtanut ja saanko mä niitä tuonne säilyttyä talveen ottamaan. Siinä oli kauris pukkikin seisoskeli taas tuossa samassa paikkaa, missä se silloin jokunen vuosi sitten kävi kurkistamassa silloin, kun täällä tehtiin töitä. Eli tuolla kuusen juurella seisoi hetki sitten, kun mä tähän tulin, niin se tuli uteliaisuuttaan kahtoon. Mutta riistapelto ei ole tänä vuonna tässä, että on vaan nyt tyhjä heinäpelto ja muutama heinäseiväs ja tuo nuolukivi tuolla. Pitää tuoda uusi kivi talveksi ja peruna kasvaa sitten tuolla pois. Ihan hyvää perunaakin on jo tullut. Mutta tää oli tämmönen heinähypistelyvideo tällä kertaa, että katsotaan ensi vuonna teenkö mä taas heinäpeltoa mökille vai teenkö mä johonkin muualle. Pääsen kokeilemaan uudestaan heinänseivästystä. Se jää nähtäväksi. Mutta eipä minulla muuta. Palataan taas seuraavissa videoissa. Pistäkää tykkäyksiä, kommentteja, jakoja, YMS-aha. Kanavalle näkyvyyttä nyt, kun 1000 tilaajaakin on täynnä pitkästä aikaa, niin saadaan vielä sitten enemmänkin vähemmäksi. 1000 jos saatais jossain vaiheessa. Mutta morjes!